Appia tulee joku toinen. Palautui just sopivan. Ehkä reissun ensimmäinen päivä tai toinen päivä, mutta eilen mentiin tuolta Naantalista Kapelsääriin Finlinesilla ja sitten Ruotsin halki. Kevyet, olisiko tää nyt 700 kilsaa Tanskaan ja sieltä sitten Saksaan. Eli nyt kohti, onko se nyt sitten Nordköpingiä. Sen toiseen Zöpingiin ja sitten Helsingin Poriin. Eli helppo reitti, ensin tulee Kapelsäärin satamaan ja satamasta lähtee kohti Tukholman kylttejä ja sen jälkeen Helsingin Porin kylttejä ja sitten pitäisikin päätyä Tanskaan. En muistanut, että tänne paljon mutkia on. On se lopulta, että mennään tässä suorempaa, mutta kun silta on tullut, niin ehkä tämän käyttö on vähän. Tässä siellä on noita kylttireitä. Mutta eikä hetkinen, tonne noin. Eiks niin? Ja sit tonne vasemmalle. Tänne, mutta tonne. Tuolla on joku automaatti. Tuolla on tike. Sinne me varmaan sitten. Ei meillä ole tommoset mitään juttua, niin mennään tonne. Max 6 metriä. Niin joo. Varmaan tässä on pakko kyllä vaan esiin. Itse kaivaa tämän takin taas, mistä mä voisin yrittää osua tonne luukkaan. 2,6. Tää just mahtuu.
Hello. No niin, jätämme taksi Ruotsiin ja menemme pikkumatkan lautalla Tanskaan. Tanskassa. Tämä oli minimitavoite. Sitten varsinainen tavoite on päästä Saksaan ja sitten hän maksimustavoite on se, että pääsin Saksassa aika pitkälle. Mennään tosta tonne. Hei, 47. Joo, niin mä muistan, että tää oli 40 pätkä, että tässä pitää vähän valita, että käykö jotain syö vai käykö vessassa. Molempi on vaikea niin kuin kerätä. Onneksi ei ole mikään semmonen sesonkin aikaa, että joutuisi jonottaa vessaan täyttöön. Niin tää laiva on härvästi, että tää kasteeliin niin ihan siihen ekaan. Tuu siinä. Eli kenen tää meni niinku... Kelpas. Niin. Tää on tää ihan itse. Ei tässä katso, on tässä joku viivakoodi. Mut servisi on aina hyvä. Se on vihreä valo. Se on varmaan yli kuusi. Mutta se on yli kuusi. Niin, mutta sille ei varmaan ole sitten bzzzt. Tuonne vissi tänne perään. Joo. Eikö tuonne päin? Minne päin? Ei siitä oikein ottanut selvä.
No ei oikein ottanut joo, että... Ei me päästikö tuota hienoa siltaa. Ei päästä. Päästi tänne isojen autojen kaistalle. No niin, ensimmäinen varsinainen ajopäivä olisi nyt takana ja hommahan meni ihan suunnitelman mukaan, että me ollaan nyt täällä aika pitkälle Saksassa. Eli aamulla lähdettiin silloin 6 jälkeen sieltä Kapellskärin satamasta ja sitten puoteltiin aika suoraan Ruotsin läpi tuonne Helsingporiin ja siitä sitten Helsingjöriin lautalla. Se oli se lyhyt lauttamatka ja sitten siitä Kööpenhamina kiertäen niin sitten sinne Tanskan Rødbyhavn nimiseen satamaan ja sieltä sitten 3 vartin laivamatka sitten Saksaan Puttgardeniin. Ja tosiaan samalla lipulla meni, että ostettiin lippu sieltä Ruotsista ja pyydettiin sinne lippu, millä pääsee sitten Saksaan asti. Ja sehän järjestyi sitten. Ja ekalla laivamatkalla pidettiin siinä pieni jalottelutauko ja syötiin vähän autosta eväitä ja käytiin vessassa ja sitten tällä pidemmällä, niin siinä sitten alkoi aika kova nälkä olemaan, niin meillä että syödään sitten siinä ja se on vähän pidempi reitti tai niin kuin pidempi matka, pidempi pysähdys, niin kerkee syömään. Ja siinä on ehkä sitten vinkki muille, että jos meinaa sen alakartten puolelle syödä, niin kannattaa sitten ryysiä sinne ensimmäisten joukossa sinne jonoon. Että mekin otettiin just hamppariateriat, mitkä oli sinänsä ihan hyviä kyllä. Mutta niin siinä kesti tosi kauan, kun siellä taisi olla yksi kokki vaan niitä tekemässä, niin siellä alkoi jo vastarannan sataman valot hämöttää, kun saatiin ruokapöytään, niin vähän piti kiireellä sitten ahmia siitä eväät napaan, että kerettiin syömään ennen kuin ollaan perillä. Mutta se oli ihan ok ja se oli kyllä paikallaan siinä jo illalla sitten saada lämmintä ruokaa, että oltiin aika voileipä eväitten varassa menty koko päivä ja siinä sitten katseltiin, että kun Saksaan päästään, että lähdetään sitten ajelemaan ja katsotaan, miten jaksaa ja miten homma etenee. Ja hyvin se lähti liikkeelle siinä sitten tietysti pimeätä ja vähän sateesta, niin rekkojen perässä vaan sitten siinä niin tuntuu niin kuin turvallisemmalle vaihtoehdolle ajella. Että joku menee vähän edelle ja näyttää tietä. Ja otettiin sellainen tavoite, että jos päästään se Hampuri ohittamaan tälleen yöaikaan, niin se saattaisi niin kuin helpottaa sitten jatkoa, ettei jäädä aamuruuhkaan sitten siihen. Tai oletan, että varmaan niin kuin päivällä Hampurin seudulla on vähän ruuhkasta. Ja siitä mentiinkin sitten ohi ja sitten alettiin katselemaan tuolta Park Fortnite-sovelluksesta, että minkälaisia majapaikkoja niin kuin löytyisi. Ja niin ajeltiin Bremenia kohti ja sitten yritettiin katsoa semmoisia paikkoja, mihin ei olisi hirveän niin kuin kaukana tästä päätiestä, koska tuntuu, että tuolla pimeässä lähtee pikkutelle pyörimään, niin se ei välttämättä ole ihan hyvä vaihtoehto, kun sataa ja pimeätä, niin oikein nääkään mitään ja alkaa vähän väsy olemaan, niin parempi pysyä solotiellä. Ja nyt me ollaan tässä jossain Bremenin lähellä. Nyt en ole ihan varma edes, että missä tarkoittaa ollaan, pitää huomenna aamulla vähän katsoa tarkemmin, mutta ilmeisesti ollaan vähän niin kuin Bremenistä jo ohi, tai ainakin siinä hyvin niin kuin liepeillä joku tämmöinen pikkupaikka. Tästä löytyi tämmöinen, ei hirveän tarkka katsottu sitä Park Fortnitea, katsottiin vaan, kunhan joku paikka on, mihinkä niin kuin pääsisi. Niin, tämä on tämmöinen parkkipaikka. Tämä on ilmeisesti joku urheilukenttä on tuossa lähellä. Tai vähän silleen me tultiin Google Mapsin avustuksella tähän perille, niin taidettiin tulla vähän jotain kävelytietä pitkin. Ja ei ehkä ihan virallista reittiä, mutta tässä oli yksi toinenkin asunto-auto, että kyllä tämä on varmaan ihan ok paikka. Ja joku tommonen kebabipaikka tai joku just tuossa laittoi kiinni. Niin
Niin, mutta joku tämmöinen laita kaupungin parkkipaikka, ehkä tosiaan urheilukentän vieressä, niin niin tähän me nyt käydään, että meidän teinit on tainnut nukkua jo koko Saksan matkan, että ne ruuan jälkeen ne alkoi jo tuhina kuulumaan tuosta takanta, että ja siirtyvät nyt tuonne sitten takaosan kerrossänkyihin nukkumaan ja vaimo kömpi tuohon barisänkyyn tähän ohjaamun päälle ja sinne kömminitsetkin tässä nyt perässä ja huomenna sitä aamulla herätään ja tosiaan pitää ekana katsoa, että missä ollaan ja mihin päin lähdetään jatkaa matkaa, mutta tänään tuli tehtyä matkaa melkein 1300 kilsaa ja 19 tuntia, kunhan sitten tuli sitten niin kuin ajoaikaa. Kello nyt tulee 2, eli 1:30 varmaan oltiin tässä näin, niin ja 6:30 lähdettiin, niin tulisiko sitä nyt sitten 19 tuntia? Aika paljon kuitenkin. Auton mittari näytti jossain kohtaa, että 70 kilsaa tunnissa on ollut keskinopeus tänään, niin siitä nyt varmasti voi laskeskella. Mutta nyt hyvää yötä Saksasta ja huomenna sitten matka jatkuu.